Saatana se takas se haula. Fish. Ai että me kuvaan tätä kalastusta. En mä tiedä kuin iso tää. Ehkä kilo. Se on hauka. En mä tiedä. Ei tää oikein potki. Silleen. Ei minulkaan tuntunut alkuun potkia. Sitä ois kuhunut. Ei nyt se potki. Nyt ei tarvii miettiä sitäkään, että menis silmät tuolla. Jep. Ihan hyvä kokonen. Oot pääsee irti kyllä. Oot se kädellä sen vai miten? Joo, kato. Se pääsee irti ajan. En tiedä. Annat sen Mulle kaikki koukut. Kato. Onko se kaikki koukut? Oh. Otaks meidän peruutteet päästä? Oota. Antaa sen väsyä. Perkele. Nosta se tähän näin. Yhdeksiä nosta. Läpi älä saa. Kastelee. Ota pensakannu pois siitä. Eikä ihan läpi märkää. Ai kameralle näkyy. Haluatko et me kelata? Ei tarvi. Ville kysyi Juho tai Kreetin haue, oliks se kuin iso toi? Näkeekö? Joku 3-4.